Seuraavassa B-osassa sitten tarkastellaan tuottavuutta ja pääoman ja teknisen kehityksen roolia tuottavuuskasvussa. Eli tosiaan ollaan jo edelleen tarkasteltu hieman talouskasvua pitkällä aikavälillä ja tutkitaan seuraavaksi, että mikä on sitten tuottavuuskasvun rooli. Ja sen havainnollistamiseksi mä otin tämmöisen hajotelman, jossa BKT-henkeä kohdin on jaettu 4 eri tekijään. Eli ensimmäisenä on BKT jaettuna työtunneilla, mitä pidetään usein tämmöisenä työn tuottavuuden mittarina. Tai voidaan puhua keskimääräisestä työn tuottavuudesta taloudessa. No toinen tekijä on sitten saadaan, kun otetaan työtunnit ja jaetaan ne työllisten määrällä. Eli sitten voidaan puhua keskimääräisestä työajasta. No kolmas komponentti on sitten työlliset jaettuna koko työvoima, mikä kertoo sitten työllisyysasteen. Ja neljäntenä on sitten työvoima jaettuna koko väkiluvulla. Eli tämä suhdelukuhan sitten liittyy läheisesti tämmöiseen termiin kuin huoltosuhde. Eli tietenkin sitten työvoiman ulkopuolella on esimerkiksi lapset ja eläkeläiset ja muuten ne tietenkin työikäiset, mutta muulla tavoin työkyvyttömät. Eli huomatkaa, kun tässä on nämä 4 eri suhdelukua, ensimmäisessä suhdeluvussa meillä on esimerkiksi osoitteessa BKT ja nimittäjässä työtunnit. Eli kun aina näin jokaisesta komponentista tämä nimittäjä siirretään sitten seuraavan komponentin osoittajaksi, eli esimerkiksi työtunnit esiintyy tuossa 2 ensimmäisessä komponenteissa, ensin nimittäjässä, sitten osoittajassa, niin sitä kautta työtunnit tuosta supistuu pois, samoin työlliset supistuu pois ja työvoima supistuu pois, jolloin saadaan BKT ja väkiluvun suhdeluku. Eli tulo noista 4 komponentista on siis tuo BKT-henkeä kohden. Ja tämä on mielestäni siinä mielessä havainnollinen, että me nähdään, että BKT per capita voi kasvaa, jos esimerkiksi lisätään keskimääräistä työaikaa, kuten esimerkiksi joitakin vuosia sitten Juha Sipilän hallitus teki tässä kilpailukykyohjelmassa. No sitten erilaisilla työvoimapoliittisilla aktivointimalleilla voidaan työllisyysastetta kasvattaa. No sitten tietenkin tässä väestön ikääntyessä tämä huoltosuhdehan on myöskin muuttunut, eli meillä on entistä pienempi osa väestöstä kuuluu tuohon työvoimaan. Eli täällä vaikuttaa tämmöiset suuret trendit, kuten väestön ikääntyminen myöskin tähän BKT per capitaan. Mutta sitten täytyy myöskin huomata, että nämä 4 komponenttia eivät ole missään tapauksessa toisistaan riippumattomia. Eli jos me esimerkiksi lisätään työaikaa, niin sillä tahtoo olla vaikutusta myös tuohon keskimääräiseen työn tuottavuuteen. Eli se tuottavuus ehkä sitten laskee, varsinkin jos työaikaa kasvatetaan huomattavasti. Samoin jos työllisyysastetta nostetaan politiikan keinoin siten, että esimerkiksi pitkäaikaistyöttömiä aktivoidaan mukaan työvoimaan. No sillä on varmasti monia etuja, mutta saattaa olla myöskin, että keskimääräinen työn tuottavuus laskee, kun alhaisemman tuottavuuden työvoimaa saadaan mukaan työllistettyä. Eli nämä 4 komponenttia ei ole missään tapauksessa toisistaan täysin riippumattomia, ja en missään tapauksessa halua kritisoida esimerkiksi tämmöisiä työllisyyteen keskittyviä politiikkatoimia, mutta huomautan vaan, että sekin voi vaikuttaa sitten tuohon työn tuottavuuteen. Ja tietenkään työn tuottavuus ei ole missään tapauksessa myöskään mikään itsetarkoitus, että keskimääräinen työn tuottavuus täytyisi olla korkea, että ehkä kuitenkin tämä BKT per capita on tärkeämpi mittari. Mutta jos puhutaan tosiaan pitkän aikavälin talouskasvusta, niin keskimääräinen työaika ei voi loputtomasti nousta, työllisyysastekaan ei voi loputtomasti nousta, eikä huoltosuhteeseenkaan paljon voida vaikuttaa. Eli pitkällä aikavälillä keskeisin tavallaan taloudellista
hyvinvointia lisäävä tekijä tai elintason nousua selittävä tekijä on ollut toi, selvästikin tuo työn tuottavuus. No millaista työn tuottavuuden kasvu tavallaan historiallisesti, kun puhuttiin sitten 1000 vuoden aikaperspektiivissä ensimmäisellä videolla, niin millä semmoinen kasvu on sitten saatu aikaan? No yksi tärkeä on tietenkin tuo pääomaintensiteetti, eli kun tehdään pääomainvestointeja, voidaan sitä kautta paremmilla koneilla ja laitteilla saada tuota työn tuottavuutta kasvatettua. Ja tietenkin tässä toinen tähän pääomaan liittyvä tekijä on myöskin tekninen edistyminen, eli tavallaan myöskin ne koneet ja laitteet, joihin on investoitu, niin on myöskin kehittyneet ajan myötä paremmiksi ja paremmiksi. No nämä on tavallaan hyvin läheisesti toisiinsa liittyviä tekijöitä, tämä tämmöinen pääomaintensiteetin kasvu ja tekninen kehitys, mutta tietenkin se teknologian kehitys ei paljon auta, jos niin kun, ei ole varaa investoida siihen pääomaan. No sitten on myöskin tämmöisiä tekijöitä, kuten tehokkuus, että kuinka hyvin sitä teknologiaa, jota on olemassa ja sitä pääomaa, jota on olemassa, niin pystytään sitten oikeasti hyödyntämään. Tuotannon mittakaava on myöskin tärkeä, eli pystytäänkö hyödyntämään suurtuotannon etuja, ja totta kai niin kuin sitten mitä suurempi mittakaava, niin myöskin sitten erilaisia teknologisia ratkaisuja saadaan paremmin ja paremmin hyödynnettyä. Eli pienen mittakaavan toiminnassa, usein tietenkin kun puhutaan tämmöistä, että Suomi on pieni maa ja varsinkin harvaan asuttu maa, niin tämmöistä mittakaavaetuja ei samalla tavalla pystytä hyödyntämään kuin tiheämmin asutuissa seuduilla. No sitten on vielä tärkeä osa, johon mä tuun palaamaan tuossa hieman myöhemmin, on tämä resurssien allokaatio. Tähän liittyy esimerkiksi tämmöiset kilpailuasiat, että toimiiko kilpailumarkkinoilla. Ja tietenkin myös tähän tuottavuuteen sit se vaikuttaa myöskin kysyntä- ja kilpailukykyä, koska jos me ajatellaan, että arvonlisäys per työtunti, niin jos ei niille tuotetuille tavaroille ole kysyntää, niin silloin turha niitä on oikeastaan sitten myöskään sinne markkinoille tuottaa. Eli mä en ole tähän nyt ottanut mitään selkeää laskukaavaa, että miten työn tuottavuus näistä tekijöistä riippuu, mutta selvästi nämä kaikki tekijät on tärkeitä työn tuottavuuden taustalla, ja myöskin kun pohditaan, että miksi sitten työn tuottavuus on hidastunut ja johtanut tämmöisen talouskasvun pysähtymiseen. No seuraavalla kaudella mä oon sitten ottanut ihan tuottavuuslautakunnan raportista kuvion, jossa on hajotettu tavallaan näitä työn tuottavuuteen vaikuttavia osatekijöitä ja miten ne on kehittyneet tuolta 80-luvun puolivälistä Suomessa. Eli tässä toi vaalean sinisellä kuvattu käyrä, joka noudattaa aika pitkälle nyt sitä BKT per capita -kehitystä, on tämmöinen kokonaistuottavuus, joka usein tulkitaan, että se kuvaa tämmöistä teknologista kehitystä. Eli tämän vaalean sinisen käyrän mukaan meillä tavallaan teknologia kehittyi hyvin voimakkaasti, mutta tuossa finanssikriisin jälkeen on sitten poljettu paikallaan. No, sitten nämä vihreä, tummempi sininen ja violetti kuvio taas sitten kuvaa pääomaa per työntekijä. Eli toi violetti kuvio on pääoma per työntekijä, ja sitten tummempi sininen on siitä tämmöinen perinteinen pääoma, eli erilaiset koneet, laitteet, rakennukset. Ja vihreä käyrä on sitten ICT-pääoma, eli se viittaa tämmöiseen informaatioteknologiaan, tietokoneisiin, älypuhelimeen ja vastaaviin. Eli tämän kuvion perusteella nähdään, että Suomessa tämä pääoma ja sen kasvun hidastuminen ei tavallaan selitä tuottavuuskasvun hidastumista. Et toki tuolla oli investoinnit tämmöiseen perinteiseen pääomaan kasvoivat tuolla 80- ja 90-luvun alkupuolella, ja sen jälkeen se kasvu on tasaantunut, mutta kuitenkin pääomainvestointeja on tehty, ja tuossa nähdään myöskin jonkinlainen hyppäys jopa tuolla finanssikriisin jälkeen, kun korkotaso laski ja tavallaan sitä myöten
pääomainvestointeihin oli myöskin tavallaan edullisempaa tehdä pääomainvestointeja. Eli tavallaan tuo tämmöinen pääoma per työntekijä ei ole laskenut tästä finanssikriisistä, päinvastoin se on hitaasti kasvanut. Eli se pääomainvestoinnit ei selitä tätä työn tuottavuuden hidastumista, vaan tuo kokonaistuottavuuden kehitys pikemminkin viittaa siihen, että kysymys olisi enemmänkin tämmöisestä teknologisen kehityksen hiipumisesta. No, tässä kalvolla on sitten otettu tämmöinen tekijöihin jako, joka on tämmöistä tuoreesta valtioneuvoston kanslialle tehdystä tutkimuksesta, jossa itse toimin hankkeen vetäjänä. Ja tämä kuvaa sitten oikeastaan tämmöistä rakennemuutoksen vaikutusta työn tuottavuuteen. Ja tässä erityisesti puhutaan tämmöisestä bisnessektorista. Eli tästä on otettu pois tämmöiset, kuten maatalous ja muu alkutuotanto, samoin pankkisektori ja julkinen talous on otettu pois. Eli puhutaan teollisuudesta ja palveluista. Ja tässä tämä 2000-luvun kehitys on jaettu kolmeen periodiin. On 2000-2005 kuvaa kehitystä ennen finanssikriisiä, 2006-2012 on tämä finanssikriisi ja sen jälkeinen aika, ja sitten 2013-2018 on nämä uusimmat, silloin tuossa selvityksessä käytettävissä olevat vuodet, joka sitten kuvaa tämmöistä finanssikriisistä toipumista. Ja tässä ehkä, jos aloitetaan tuosta finanssikriisin syvästä vaikutuksesta, jos katsotaan tuota keskimmäistä periodia, eli silloin 2006-2012 työn tuottavuus tässä bisnessektorilla laski jopa keskimäärin 2% vuodessa. Ja tässä oli suuria ongelmia. Toi toinen sarake kuvaa, että mikä oli sitten työn tuottavuus semmoisissa yrityksissä, jotka jatkavat toimintaansa samalla toimialalla. Eli sielläkin oli tämmöistä keskimäärin prosentin työn tuottavuuden laskua. Ja tietenkin tämä finanssikriisin aikaan tässä erityisesti tämä kysyntäpuolen tekijät vaikuttaa tähän tuottavuuslaskuun, koska oli tavallaan tämmöinen maailmanlaajuinen kysyntäsokki, joten ei yksinkertaisesti ollut sitten kysyntää näille suomalaisten yritystenkin tuottamille tuotteille maailmalla. Eli erityisesti tässä näkyy tämä tämmöinen vientikysynnän lasku. No sitten tuo kolmas sarake sitten tarkastelee semmoisia yrityksiä, jotka jatkaa toimintaansa, mutta ovat vaihtaneet toimialaa, eli se kuvaa tämmöistä rakennemuutosta myöskin, eli yritykset voi myöskin siirtyä yhdeltä toimialalta toiselle. Siellä myöskin havaittiin tuossa keskimmäisellä periodilla laskua. No sitten tuo neljäs sarake, tuo entry and exit on mielenkiintoinen, eli se kuvaa sitä, että miten markkinoille tulee uusia yrityksiä, toisaalta miten luovan tuhon vaikutuksesta yrityksiä poistuu markkinoilta. Eli kaikilla noilla periodeilla tämmöinen luovan tuhon vaikutus oli positiivinen, eli markkinoille tulevat yritykset oli tuottavampia kuin markkinoilta poistuvat yritykset, mikä on tietysti odotettu, mutta myöskin hyvä asia. Ja viimeinen komponentti kuvaa sitten tämmöistä resurssien allokointia, eli kuinka nämä resurssit sitten kohdentuvat, erityisesti työpanos, mutta myöskin pääomahan tässä vaikuttaa, että kohdentuuko ne työ- ja pääomaresurssit kaikkein tuottavimpiin yrityksiin. No nyt jos katsotaan, sitten siirretään katse tuonne ihan viimeisimpään, uusimpaan tilanteeseen, niin nähdään niin kuin melkoisen mielenkiintoisia tuloksia, eli koko sektorilla päästiin lähes 2% keskimääräiseen tuottavuuskasvuun, eli kun siellä finanssikriisin aikana tultiin alaspäin, niin sitten tavallaan se toipui sitten tuossa 2013-2018 aikana. Ja nyt tässä meidän tulosten mukaan nähdään niin kuin hyvinkin voimakasta kasvua täällä toimintansa jatkavissa yrityksissä. Päästään 6% kasvulukuihin. No sitten varsinkin tuo entry ja exit, eli tuo tuommoinen luovan tuhon vaikutus on hyvinkin suuri, melkein 8% lisäkasvua siitä, että meille tulee erittäin tuottavia yrityksiä markkinoille, jotka korvaa sit heikommin tuottavia yrityksiä.
Et siinä mielessä, että nämä meidän tulokset osoittavat, että tämmöinen luova tuho, talouden dynamiikka ei ole missään tapauksessa rikki. Mutta sitten mikä tämän, sitten tämän heikon kasvun makrotasolla selittää? Eli kun nämä tämmöiset ensimmäiset komponentit on täällä ihan tällä yritystasolla, me nähdään hyvinkin voimakasta kasvua tuossa finanssikriisin jälkeen. Mutta sitten mikä tämän kasvun syö on tämä reallocation effect, eli tuo viimeinen komponentti, joka kuvaa siis sitä, että miten nämä resurssit on kohdentuneet näihin eri yrityksiin. Ja tätä voi ajatella sillä tavalla, että nämä tämmöiset, tämä esimerkiksi tuo 6% kasvu näissä jatkavissa yrityksissä on tämmöinen painottamaton keskiarvo näistä yrityksistä. Eli siellä tulee pienet yritykset ja suuret yritykset yhtä suurella painolla. Mutta sitten kun me puhutaan koko bisnessektorista, niin tietenkin suurten yritysten painoarvo on isompi. Eli nyt sitten tämä negatiivinen vaikutus johtuu siitä, että meillä nämä resurssit ei sitten siirry oikeastaan tämmöisistä suurista hitaan tuottavuuden yrityksistä tuommoisiin erittäin tuottaviin kasvuyrityksiin. Eli meillä on tällä toi entry- ja exit-vaikutus osoittaa sen, että meillä on tullut alalle erittäin korkean tuottavuuden yrityksiä, mutta syystä tai toisesta nämä yritykset ei joko pysty tai halua sitten kasvaa suuremmiksi. Ja siitä johtuu hyvin voimakas negatiivinen tämä tämmöinen kohdentumisen vaikutus. Ja tähän on myöskin kiinnitetty huomiota tuossa uusimmassa tuottavuuslautakunnan raportissa, joka julkaistiin viime perjantaina. No, jos mietitään sitten kansainvälistä kirjallisuutta, eli tosiaankin nämä tämmöiset Suomen tilanne nyt ei ole missään tapauksessa jotenkin ainutlaatainen, vaan myöskin muissa länsimaissa on tämmöisiä tuottavuuskasvu on pysähtynyt tai ainakin hiipunut. Ja jos sitten tämän meidän tutkimuksen valossa mietitään, että minkälaisia selityksiä tälle tuottavuuskasvun hiipumiselle on kansainvälisessä kirjallisuudessa esitetty, niin yksi tämmöinen selitys Yhdysvalloista on ollut tämmöinen luovan tuhon heikkeneminen, mikä on näkynyt uusien yritysten perustamisessa ja työpaikkojen vaihtuvuudessa. No jos mietitään meidän tuloksia Suomesta, niin tosiaan Suomessa tämmöistä talouden dynamiikan heikkenemisestä ei ole kauhean paljon merkkejä, että meillä edelleen perustetaan paljon uusia yrityksiä ja meillä on enemmän yrityksiä kuin mitä varmaan koskaan aikaisemmin. No, mutta ehkä tuo työpaikkojen vaihtaminen on sitten semmoinen tekijä, että missä tämmöinen dynamiikka on vaikka heikkoa Suomessa. Eli Suomessa suomalaiset työntekijät vaihtaa työpaikkaa harvemmin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa, jolloin sitten tämmöinen varsinkin työvoiman uudelleen kohdentuminen tuottavampiin yrityksiin niin tapahtuu hitaammin. No sitten toinen selitys, mikä usein tuodaan esiin, on tämmöinen belgialaisten tutkijoiden Jan de Lokkerin ja kumppaneiden esiin tuoma havainto, että voittomarginaalit yrityksissä on kasvaneet, mikä voi viitata siihen, että yrityksillä on enemmän markkinavoimaa, eli tulee tämmöistä tavallaan monopolien hyvinvointitappiota. Ja siinä mielessä meidänkin tulokset tukee tätä, että täällä tavallaan Suomessakin pääoman osuus funktionaalisessa tulojaossa on kasvanut, ja toisaalta sitten työntekijöille keskimäärin maksetaan alhaisempaa palkkaa kuin mitä työn rajatuotos osoittaisi. No, tässä tosiaan tuo resurssien heikko kohdentuminen mainitaan myöskin, meillä tavallaan on myöskin siihen havaittu Suomessa tukea, mutta se ei oikeastaan vielä selitä, että mikä sitten selittää sitä, että mistä se resurssien heikko kohdentuminen johtuu. No, sitten on myöskin muutamissa tutkimuksissa esitetty, että ajan myötä tämmöiset uudet, varsinkin radikaalit tekniset innovaatiot tulevat vaikeammaksi ja vaikeammiksi, kun tavallaan semmoiset helpot innovaatiot on jo hyödynnetty. Ja tämä voi tavallaan sitten kertoa tai tukea sitä, että miksi sitten tämmöinen kokonaistuottavuus heikkenee. Mutta se ei oikeastaan selitä sitä, että miksi Suomessa sitten resurssien kohdentuminen on heikentyminen. Et me ollaan havaittu kuitenkin, että ihan tällä nykyiselläkin teknologioilla, jos resurssit saataisiin vain tehokkaammin kohdennettua, niin voitaisiin saada aikaankin hyvin suurta tuottavuuskasvua.
No sitten on myöskin joissakin tutkimuksissa viitattu tämmöiseen puutteellisiin mittareihin. Esimerkiksi Islannista kotoisin oleva Brynjolfsson ja hänen kanssakirjoittajat ovat kirjoittaneet paljon tästä, miten digitalouden hyödyt jäävät tämmöisestä perinteisestä BKT- ja arvonlisämittareista huomioimatta. Esimerkiksi jos mietitään ilmaisia hyödykkeitä. No sitten tuossa meidän raportissa myöskin sitten viitataan tämmöiseen tavallaan vihreän siirtymän vaikutuksiin, jota välttämättä ei sitten ihan kauhean hyvin ole saatu selville. No viime viikolla puhuin myöskin tuosta alhaisen korkotason vaikutuksesta tuohon luovaan tuhoon, joka myöskin on yksi tämmöinen hyvin lupaava selitys. Mutta periaatteessa meillä on hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoisia selityksiä tälle tuottavuuskasvun hiipumiselle. No meillä on selkeästi evidenssiä tästä resurssien kohdentumisen heikkenemisestä, mutta mistä se sitten viime kädessä johtuu, niin onkin sitten todella tärkeä kysymys, joka vaatisi niinku edelleen lisää tutkimuksia. Mutta tosiaan tämä on tässä ihan viime vuosina ollut hyvin aktiivinen aihe, että mistä tämä tämmöinen stagnaatio johtuu. Ja tosiaan meiltä taloustieteilijöiltä toivotaan myöskin tavallaan jonkinlaisia ratkaisuja tähän, ja kuinka tästä stagnaatiosta päästään sitten kestävämmälle kasvu-uralle. Ja otan vielä tämän kuvion. Tämä on myöskin tuottavuuslautakunnan raportista, joka tavallaan sitten pyrkii hahmottamaan tämmöisiä politiikkatoimia. No viime viikon aiheessa me puhuttiin tästä makrotason tämmöisestä, joka tässä kuviossa esiintyy täällä vasemmalla ylhäällä, on finanssipolitiikka, jota makrotasolla voidaan harjoittaa. Tässä ei rahapolitiikkaa olla otettu huomioon, koska sillä oikeastaan tuottavuuteen on hyvin vaikea vaikuttaa. No sitten täällä kuvio oikealla puolella on sitten tämmöistä pitkän aikavälin tarjontapolitiikkaa, eli tosiaan kun tuolla finanssipolitiikalla voidaan vaikuttaa siihen kokonaiskysyntään, eli siihen aggregate demand, AD-käyriin. Muistellaan sitten siellä oli myöskin se tarjontakäyrä, eli sitten pitkällä aikavälillä tarjontapuolellakin voidaan politiikkatoimin vaikuttaa, ja siellä löytyy keinoja esimerkiksi innovaatiopolitiikka, jolla voitaisiin tähän tuottavuuden kasvuun vaikuttaa. Koulutuspolitiikka on tietenkin tärkeää, että meillä on koulutettua työvoimaa. Se tietenkin on myöskin läheisessä yhteydessä tähän innovaatioiden mahdollisuuksiin. Eli puhutaan tämmöisestä, että miten esimerkiksi yliopistoissa tehtävän tutkimukseen ja koulutukseen laitetaan resursseja, miten muiden tutkimuslaitoksiin ja yritysten omaan tuotekehitykseen ja innovointiin laitetaan rahaa. No sitten täällä alempana, kun mennään tämmöisen mikrotason kysymyksiin, niin täällä on myöskin väestöpolitiikka, työmarkkinapolitiikka, jotka myöskin vaikuttavat tuonne työn tuottavuuteen, kuten jo aikaisemminkin sanoin. Mutta sitten ehkä tuo kaikkein alimmainen, tuo kilpailu- ja regulaatiopolitiikka. Mä oon siihen piirrännyt oikein ison punaisen nuolen tässä koska tosiaan niin kuin nämä DeLocker ja kumppanitkin on viitanneet, että markkinavoima on kasvanut, mihin viittaa tämä tämmöinen voittomarginaalien kasvu. Ja meillä myöskin ollaan havaittu tätä resurssien allokaation heikkenemistä. Ja nimenomaan tuo luovan tuhon prosessi on hyvinkin tärkeä. Se on hyvinkin tärkeä tämän niin kuin erityisesti Suomessa, koska se on havaitaan, että meillä tavallaan tuo tuommoinen talouden dynamiikka toimii aika hyvin. Meillä tulee markkinoille uusia korkean tuottavuuden yrityksiä, mutta jostakin syystä tosiaan se resurssien kohdentuminen pitäisi saada paremmalle tasolle, jos halutaan tuottavuuskasvua edistää. Eli sen takia erityisesti sitten kilpailupolitiikkaa, tämmöistä markkinavoiman väärinkäyttöä voitaisiin paremmin hillitä, niin olisi keskeisessä roolissa, jos halutaan saada meidän resurssit paremmin kohdennettua ja sitä kautta tuottavuuskasvua aikaiseksi. No tietenkin myöskin tuo sitten tuolla makrotasolla tuo kustannuskilpailukyky on myöskin tärkeää, eli miten, koska Suomi on pieni avoin talous, niin myöskin se, että voidaan sitten vientimarkkinoilla pärjätä,
niin se on myöskin tärkeä myöskin mikä sitten taas tuolla kysyntäpolitiikan puolella on keskeisessä roolissa. No, tässä on monta erilaista kohtaa ja kaaviota. Voitte tätä sitten ehkä ajan kanssa, jos teitä kiinnostaa, niin miettiä sitten pohdiskella tarkemmin. Mutta tämä on tosiaan otettu tuolta tuottavuuslautakunnan raportista. No, seuraavalla videossa mennään sitten tarkemmin pohtimaan sitten tämmöistä tuottavuuskasvua, talouskasvua hieman kestävän kehityksen näkökulmasta. Palataan silloin.